kalvoin? Onko ohjaaja valmis? Liikkeelle valmis. Taludinta. Onko ohjaaja valmis? Liikkeelle marssi. Seuraava. Liike seis. Liikkeelle marssi. Seuraava. Käännös oikealle marssi. Loksun marssi. Seuraava. Normaali käyntiö marssi. Täys käännös marssi. Ja liike seis. Liikkeelle marssi. Käännös vasempaan marssi. Täyskäännös marssi. Ja liike seis. Kiitos. Joo, nyt löytyy ne perusasennot, missä ei ole enää mitään vikaa. Vähän tuossa puolen välin jälkeen meinaa ruveta pikkasen pystymään seuraaminen, mutta hyvin se voidaan kuitenkin skarpassa ihan nätisti piti sitä paikkaa. Tästä maahan menoa tuonne nurkkaan kohti asennetta. Mika. Onko ohjaaja valmis? Valmis. Liikkeelle marssi. Seuraava. Käsi maahan. Maa reikään. Palautuja mieleen. Kiitos. Kyllä. Reagoin, että
Sitten. Sitten.